Tähän se mun reissu, niin sitten tyssäskin vähäksi aikaa. Siellä joku kauhia tukkiauto tuolla. Tien tukkona. No, ihmetellään vähän aikaa. Mulla on aika. Tästäkin saisi tietysti hyvä video, mutta tätä kuvaisi tässä, mutta... Totuuden hetki taas. Saadaanko... Tohatsu käynnä. Pumputaan vähän kaasuttajaa. Ryyppy päälle ja kaasua ja vapaalle ja lähdetään. Ei edes lupaa. Ei edes lupaa kulkko. Kohta sitten urku auki ja kohti selkosia. Tuli aurinkolasikki mukaan ja liivit on tossa ihan uudet. Puetaan ne sitten vasta, kun päästään tonne. Jos mennään edes, en tiedä minkä mennään. Jonnekin päin ainakin. Tästä ajetaan vaan niin kauan, että ollaan kalapaikoilla.
ajanko ihan tähän keskelle. Keskelle selkeä lillittelemään. Katonta. Tsemppiä mulle. Ei varmaan näy, mutta aurinko paistaa kovaa. Talo on vaikka kuinka paljon. Heittäisi menee akkuudesta, kun tulee niin paljon. Tää mun virityksestä toisi kyllä hyvin. Kaivu on tuolla kepin tuolta sinne. Kainen kalakki on täällä. Mä ajan vähän tonne päin ja tässä ankkurin pohjaan. Katsotaan pysyykö yhtään sitä, mitä menoo. Tästä kun yritetään, niin siima täytyisi kyllä vaihtaa, jos tää on isompi kela. Loppuu siimat. Ostin vähän liian pienen vehkeen kuhahommiin. Minkä mä sen haaviin jätin, sinne auton viereen vai? Ei sitä nakaa täälläkään näy. Tää meni ihan koko patti on vielä kääntänytkään, mutta... No... Kai meni sieltä ylös saadaan, mitä heiltä on tulosta. Tuolla hakkaa loki kovin, olisiko siekalaa? En tiedä. Kai sitä joka paikassa. Täälläkin ruurus on kahdessa kerroksessa, menee kalaa. Sitä kun ei tiedä mitä kalaa se on. Vie mun taas tonne karikolle. Täytyy mennä tuonne tyveneeseen katsoa, onko siellä mitä. Meininkiikä. ...2.7 vettä tässä. Tuolla oli 4. jotakin. 4 se oli. Otin vähän matut siellä pohjas menee joku, mutta...
minkä päin se menee. Ja ottaako kiinni? Joku siellä tahii, mutta jääkö kiinni? 2 kertaa jo nappasi. Oli kamera päässä, ei mulla ainakaan. Nyt vaan se mitta jostakin. Onks tää semmonen sopivan kokoinen laiheliin? No ois tosta 42 senttiä heti koneeseen, niin helpompi mitata. Äläkä pure. Tämä jäi vähän alle, 34 senttiä. Päästetään se sitten. Laitetaan tänne toiselle puolelle venettä, niin no, sinne mä en, ettei heti oot sama kaveri kiinni. Katsotaan oikein mitä kalamiehellä on evää. Näin vekkulin näköistä salaattia, en tiedä näettekö mitään, mutta siinä on paprikaa ja tomaattia ja kurkkuu ja valkosipuli kastiketta. Niin päin pois. Oikein mennä lusikalla paremmin. Alkoi huikkoa mun. Nyt mulla on tämmösiä snäkkejä. Täällä on peeno. Sata tukku Oy. Menkääs kattoo. Kai se www.satatukku.com. Ja paikallisesta kaupastakin löytyy kyllä. Sieltä mäkin nää kävin poimimassa. Pikku huikko palaa. Kuivattu ja kapa nossii. Jalopeenolla. Sisällä jalopeeno. Potkua on riittävästi tai sopivasti. K-kaupassa näitä ainakin on. Menkää sankoin joukoin ostamaan. Ja niin mun piti lusikalla syödä. Haa paremmin. Näin. Huomenna pitäisi olla kevyt oloa. Löytyy täältä kylmälaukusta. Siellä on kauheita jääpulloja tuolla laukussa. Niin.